Tervehdys kaikki tämän kanavan katsojat, ja tässä videossa mä tuun yllättää mun kaverin syntymäpäivälahjalla, mutta vähän hauskalla tavalla. Eli tää kyseinen kaverihan on siis Jirtsu. Ja tänään on Jirtsun syntymäpäivä. Ja tätä syntymäpäivää juhlitaan sellaisessa parkissa. Ja tosiaan, miksi mä haluan kuvata tässä tämmöisen videon? No, sen takia, koska tästä tulee niin hauska ja mä haluan kuvata hänen reaktion, miten hän reagoi tähän, koska hän tulee yllättymään. Nimittäin, joo, näette sit videosta. Tässä videossa meillä on tästä meidän tämmönen lista, että mitä meidän pitää tehdä. Eli ykkösenä syntymäpäiväkortti, kakkosena miettiä mitä tulee lahjaksi, ja kolmosena ostaa lahja, ja vielä nelosena ja tärkeimpänä yllättää, eli antaa se lahja. Ja tosiaan näihin synttäreihinhän on tällä hetkellä, että ne on ne syntymäpäivät niin 3,5 tuntia. Eli meillä on 3,5 tuntia aikaa ostaa lahja. Ja joo, eiköhän lähdetä katsomaan mitä saadaan lahjaksi. Eli nyt tosiaan tehdään tämmönen syntymäpäiväkortti. Eli laitetaan siihen ja siitä kortista tuli tämmönen, eli 11 onnea ja hyvää syntymäpäivää, eli 11 ja sitten tämmönen hintalappu peitetty. Aina kannattaa peittää hintalappu. No niin, eli nyt lähdetään sitten ostamaan sitä lahjaa. No niin, eli vielä pieni tarkennus siihen, eli mitä mä ostan lahjaksi? No, mä oon tosiaan suunnitellut, että mä ostaisin niinku lahjaksi jonkun karkkipussin ja leffalipun, ja sit kun mä juttelin siitä prankista, niin mä luulen, että mä ostan ehkä vähän yli-ison laatikon siihen, ja sit sen sisällä on joku pieni leffalippu. Mut lähdetään kattoo mitä saadaan ostettua. Se lopputulos voi näyttää ihan erilaiselta mitä on suunnitelmissa. Hei, nyt me lähdetään ostamaan leffalippu K-Supermarketista. Lähdetään kattoo. Joo, eli tämmönen Finkino 20 euron leffa lahjakortti tuli ostettua. Lähdetään nyt sit sitä pahvilaatikkoa kattoo. No niin, eli tuolta kaupasta saatiin tämmönen niinku, siis ei me oli tarkoitus ostaa, mutta me saatiin ilmatteeksi tämmösiä käytettyjä laatikoja, eli tämmönen vähän pienempi, sit vähän isompi ja sit tää päälaatikko, eli kaikista isoin. Ja sit me käytiin vähän ottamassa soraa tohon, että saadaan vähän painoa, et niinku tääkin painaa ainakin 5 kiloa, sitten ei tiedä mitä paketista löytyy, ja sitten on tämmönen berrie paketti tossa noin, se on omasta takaa. Ja sit on yksi paketti tuolla muualla, mikä on kans omasta takaa, niin lähdetään katsomaan millainen pakettiyhdistelmä saadaan aikaiseksi. No niin, eli tässä on pikkasen kiire, mutta näkyykö nyt? Joo, lähdetään paketoimaan. Eli eka paketti valmis, sitten toinen. Ja toinen paketti paketoitu. Eli sitten tää vielä ton sisälle ja tää paketoidaan. Ja tietysti noi kivet kans. No niin, laitettu kivet tohon. Sitten vielä tää tänne sisälle ja tää paketoidaan. Eli joo, tosiaan tämmönen paketti sit tuli ja mä pistin vielä tähän muistutuksen, että avaat tästä, ettei sit
sorat me ihan ties mistä ja ties kun tää on tämmönen. Ja joo, reunoista vähän meinas loppuu paperi, mut saatiin laitettua sinne ja sit pohjakin on kiinni. Et, no hyvä. En tiedä onko tää hienoa paperi, mut kyllä tää ihan hyvä. Kannustukset. Hyvää syntymäpäivää. Hyvä. Kyllä tästä hyvä tuli. Lähdetään kattoo sit, miten hän reagoi. No niin, nyt lähdetään syntymäpäiville. Vähän on kyllä kiire, mutta lähdetään. Moikka! No niin, nyt me ollaan täällä Jirtsun kanssa ja Jirtsu ei yhtään tiedä mitä tuolla on. Täällä on massiivinen paketti, jossa on jotain, mitä mä en tiedä. Joo, no lähdetään avaamaan. Ooto, millä me saadaan auki? Voit repiä sitä. Tässä lukee seka. Täällä on varmaan kaikki. No niin, nyt siis minä vaan toinen laatikko, joka sinä on vielä pienempi laatikko, ja se on toinen laatikko. Jos se on toinen laatikko. Täällä on toinen laatikko! Se on sanomalehti! Sitten täällä on muovipussi. Täällä on muovi. No niin, se ei oo se lahja. Se ei oo se lahja. Täällä on se lahja. Se ei taas, siellä on soraa. Se on siellä on hiekotussepeli. No niin, avaa. Ja siellä on sanomalehti. Katsotaan, no niin, nyt. Ja tää ei oo mitään terveysjuomaa. Tää ei oo Toinen laatikko, mä tiesin. Siellä on sanomalehti. Sä sanoit. Siellä on kolmas laatikko. Nyt avassa. Täällä on vielä viides. Kiritä tarvit sitä. Sanomalehti. No niin, nyt lähdetään avaamaan. Mikä se on sanomalehti? Se nyt on sanomalehti. Täällä ei oo yhtään. Sä pistit kaikki tän yhden joo takia. Maailman paras maa. Ei, me viedään sen Miksi täällä on sorapussi? et sinne tulisi vähän lisää painoa. Mikä on sun MP? 3/1. Mist mihin? 0-5. 4,5. Okei, hyvä. Jatketaan täällä synttäreiden viettoa ja te voitte jatkaa päivää tilaamalla tän kanavan. Mä tiesin, Moikka! Tilatkaa minutkin. Joo, tilatkaa Jirtsu.